Niin. Niin. No, ei tää paljon kovempaa. Joku tulee. Joo. Joku No, tuossa on Joo. joku. Mä alas. Juu. Joo. Kyllä sitä just mahtuu. Niinpä. Voi maisemat katsella vielä ennen. Se näkyy Kallion kirkko myös. Mulla oli sille, mummi on aikoinaan käynyt... Joo, hyvä. Mummi on käynyt aikoinaan Kallion kansakoulua. No niin, sehän oli siinä vieressä. Hän on syntynyt niinku Kallioon. Joo, Asunut Kalliossa lapsena. kyllä. Vuodesta 32 vuoteen 50. Kerroks nyt tässä ykkösessä vai koossa? Olis tää Niko ykkönen? haluaa käydä. Te voitte muut lähteä, jos meidän Niko käy. Niko haluaa käydä koossa. Okei. Haluan käydä pois. No niin te menette. Tuleeko sieltä? Joo. Mitäs ihmetään? Ole hyvä. Vähän hissiturismi. Joo. Mennäänkö takas? No ei mennä. Jäädäänkö me nyt? Jäädään me pois siellä ykkösessä, niin sitten. Joo. Ai sinua. Ai anteeksi. Oliko halunnut mennä pois? Anteeksi. Oh. Mennäänkö me? Me käydään vielä ylös. Joo, viimeinen. No niin, viimeinen kerta vielä. Joo. Miksi se maisema näkyy? Niin. Niin, se on täällä ihan. Joo, mutta toi on korkea torni, missä on häkkyröitä, niin se on toi Pasilan se Yle-torni. Sieltä otetaan kaikki TV-lähetykset. Joo. Niin menee. Niin, eikö kamala mene. No niin. No niin, kiitos Hissi. Painotan pois.